joka on alustajana meillä, nimittäin Magnus Jägerskog, joka on BRIS-järjestön pääsihteeri. Ole hyvä. Hei, kiitos. Kiitos Bentelle ja Leenalle myös. Nimeni on Magnus Jägerskog ja olen lasten oikeuksia ajavan BRIS-järjestön puheenjohtaja. Me olemme yksi Ruotsin suurista lasten oikeuksien järjestöistä. 50 vuotta olemme jo olleet toiminnassa. Meillä on tämä tukinumero Ruotsissa, eli tänne saa soittaa puhelimella, ja meillä on vuorokauden ympäri puhelimet auki, ja teemme paljon viranomaisten kanssa yhteistyötä. Teemme myös paljon yhteistyötä maailmanlaajuisesti, mutta myös Pohjoismaiden välisten sisarjärjestöjen kanssa, esimerkiksi lasten ja nuorten puhelimen ja muiden Pohjoismaiden vastaavien kanssa. Ja pahoittelut, en osannut sanoa kaikkia näiden järjestöjen nimeä oikein, mutta vastaavat Pohjoismaissa. Ja minua pyydettiin nyt sitten jakamaan vähän kokemuksia BRIS:n toiminnasta, mutta yritän myös tuoda esiin tätä, että mikä on lasten elintilanne Ruotsissa pandemian aikana ja miten pandemia on mahdollisesti vaikuttanut lapsiin. Ja meillä on vuosiraportti, johon nyt laitoin teille tuonne chat-ikkunaan linkin, jos haluatte katsoa raportin kokonaisuudessaan. Kun pandemia iski maaliskuussa 2020, se vaikutti meihin kaikkiin. Elämä muuttui, jokaisella ehkä vähän eri tavalla. Tapa elää muuttui aika konkreettisestikin aluksi, kun lapset soittivat meille. Lapset kaipasivat tietoa viruksesta. Miten tämä tartunta leviää? Pitäisikö olla huolissaan? Ehkä joku läheinen oli esimerkiksi riskiryhmässä. Tällaisia kysymyksiä meille esitettiin aluksi. Mutta sitten yhä selkeämmin kävi ilmi, että itse pandemia ja myös nämä rajoitukset, jotka sen myötä tulivat, vaikuttivat monen lapsen elämään. Eli aikuisten työolosuhteet muuttuivat, lapsilla tuli etäkoulu. Joillakin koululaisilla näin kävi ja sosiaalisesti eristäydyttiin. Lasten ja nuorten vapaa-ajan toimintaa suljettiin ja vietettiin enemmän aikaa perheiden kanssa, kun muuten pyydettiin pitämään etäisyyttä. Joillekin lapsille pandemia on merkinnyt enemmän aikaa turvallisessa perheessä, niin kuin Leenakin mainitsi. Ja vaikka asia on ollut vähän erilaista, niin se on kuitenkin toiminut hyvin. Mutta toisille lapsille pandemia on aiheuttanut yhä suurempia haasteita ja ehkä selkeästi voi sanoa, että olemassa olevat haasteet ovat yhä vahvistuneet. Tässä lainaus. Mulla on tosi huono olo. Haluaisin puhua jonkun kanssa. Mulla on aiemmin ollut masennusta, olen vahingoittanut itseäni ja nyt tuntuu, että ajaudun siihen taas. Erityisesti koronan aikana, kun kaikki on muuttunut niin paljon. En tiedä, mitä mä tekisin. En enää tunnista itseäni. Lainaus päättyy. Näin yksi lapsi kuvailee tilannettaan. Mielenterveyden ongelmat ovat olleet suuri ja tavallisin syy meillä nyt ottaa yhteyttä jo monena vuonna. Vuosina 2020 ja nyt 2021 nuoret ovat kertoneet, miten aiemmat mielenterveyden ongelmat ovat muistuttaneet itsestään nyt. Se on vahvistunut ja monet lapset eivät ole saaneet sitä tukea, mitä ovat aiemmin saaneet koronan vuoksi. Nyt katsotaan vuotta 2020 ja vuotta 2019 verrattuna siihen. Alakuloisuus on kasvanut 55%, eli lapset kertovat olevansa huolissaan. He ovat toivottomia, eivätkä usko tulevaisuuteen. Ahdistuspuhelut ovat kasvaneet 61%. 2020 verrattuna edelliseen vuoteen. Eli lapset, joilla on ollut aiemmin jo diagnoosi, esimerkiksi ahdistuneisuushäiriö, he ovat kuvailleet sitä, että vointi on huonontunut. Ja jos katsotaan ihan kesälomaa 2021 verrattuna kesälomaan 2019, meillä oli 200% enemmän puhelinsoittoa juuri ahdistuneisuudesta.
Eli tässä saatte ehkä niin kuin käsityksen siitä, että miten suurista asioista on kyse. Eli huomattavat muutokset on nyt tulleet näihin puheluihin. Puhelut syömishäiriöistä ovat kasvaneet 22% vuonna 2020 verrattuna aiempaan vuoteen. Eli lapset, joilla jo on ollut näitä ongelmia, he kertovat, että pandemian aikana on vaikeaa, kun rutiinit muuttuvat ja tulee niitä, mitä arjessa on tavallaan ollut sellaista erilaista ja toimintaa, niin nyt niitä ei ole, nyt voi joutua siihen destruktiiviseen malliin. Ja itsemurhapuhelut ovat olleet suunnilleen samalla tasolla vuonna 2020 verrattuna edelliseen vuoteen. Joten tämä nyt on se tilanne, että emme siis näe vielä kasvua, mutta tämä tulee olemaan jatkossa tärkeä kysymys. Verrattuna aiempiin epidemioihin ja pandemioihin tiedetään, että mielenterveys voi järkkyä. Mutta mitä tiedämme tällä hetkellä koronapandemiasta? Juuri tällä hetkellä tehdään paljon tutkimuksia, joitakin on jo julkaistu. Ja esimerkiksi juuri tämä raportti, jonka minä äsken laitoin teille sinne linkkinä, niin nähdään, että mielenterveyden ongelmat ovat olleet nuorilla ja lapsillakin yleisiä, mutta tietoa puuttuu siitä, mikä oli mielenterveyden tilanne ennen pandemiaa. Sen vuoksi onkin vaikea tehdä selkeitä päätelmiä. Ei voida vertailla samalla tavalla. Ja siksi tätä tulee seurata jatkossa. Muista maista kansainvälisesti esimerkiksi koulujen sulkemiset ovat vaikuttaneet siihen, että masentuneisuus- ja itsemurhayritykset ovat kasvaneet. Ja 10 kirjallisuustutkimusta osoittaa, että koulujen sulkemiset ja rajoitukset yhteiskunnassa muutenkin johtavat esimerkiksi stressitilaan, käyttäytymisongelmiin ja traumaperäiseen stressihäiriöön. Ja Ruotsin kuntien tilannekatsauksesta nähdään, että etäopinnot lukioikäisille aiheuttivat enemmän mielenterveyden ongelmia. Ruotsin kouluissa, niin kuin Leenakin tässä sanoi, koulut ovat olleet Ruotsissa avoimina enimmäkseen, ja sen vuoksi meillä on ehkä ollut vähemmän näitä kielteisiä mielenterveyden vaikutuksia lapsille ja nuorille. Ja voimme siis tulkita näin, että tilanne olisi voinut olla yhä pahempi kuin miltä nyt näyttää. Mutta sitten tässä asiassa voi olla muitakin ulottuvuuksia, joten en nyt ala analysoi näitä asioita, mutta jos katsotaan sitä, että onko koulu suljettuna vai ei, niin tältä nyt vaikuttaa. Ja me olemme sitten puhuneet neljänneksi eniten, mitä aina soitetaan meille. Aiheena on se, että mitä koulussa tapahtuu. Mutta me olemme nähneet nyt, että on todella tärkeää, että on koulu, se on tullut ilmi meidän puheluissamme. Ja lapset, joilla on mielenterveyden ongelmia, on tärkeää, että he saavat tukea. Vuonna 2020 lasten puhelut lapsi- ja nuorisopsykiatrian kasvoivat 44%. Sitten soitettiin myös terveydenhoitopalveluihin 18% enemmän. Eli lapset kuvailevat sitä, että hoitoa lykätään ja ettei pääse sinne kouluterveydenhoitajallekaan yhtä helposti. Tämä on siis haaste. Lainaus. Isä lyö usein äitiä, mutta nyt kun olemme kotona koko ajan, niin isä lyö äitiä koko ajan. Näin yksi lapsi kertoi minulle vuoden 2020 maaliskuun lopulla, ja tämä lainaus on seurannut minua takaraivossa, koska tämä ikävä kyllä on monessa puhelussa aiheessa. Sillä nyt monessa perheessä sosiaalinen eristäytyminen aiheuttaa ongelmia. Perhekonfliktit ovat kasvaneet. Meilläkin on ollut 43% enemmän puheluita tähän liittyen. Tämä on valtava muutos. Me emme ole nähneet tällaista aiemmin. Pandemian aikana lasten pääsy näihin suojatekijöihin on vaikeutunut. Esimerkiksi turvalliset sosiaaliset yhteydet, sosiaaliset suhteet samanikäisiin siellä kodin ulkopuolella, niitä on rajoitettu. Samalla myös syrjäytymisen riskitekijät ovat kasvaneet, koska monet vanhemmat ovat menettäneet työpaikkansa tai on tullut epävarma taloudellinen tilanne muuten. Keskustelu väkivallasta on ollut meillä jo kolmanneksi tavallisin yhteydenoton syy, mutta meillä keskustelut taas kasvoivat 30% väkivaltaan liittyen vuonna 2020.
2020 verrattuna 2019 vuoteen. Useimmat lapset, jotka hakevat tukea BRISistä syrjäytymisvaarassa olemisen takia, kertoivat, että oli näitä ongelmia jo perheen arjessa ennen pandemiaa, mutta tilanne oli vain pahentunut. Kansainvälisten tutkimusten mukaan väkivallan vaara kodeissa on nyt kasvanut pandemian seurauksena. Siitä ei ole vielä niin paljon tutkimusta, mutta sitä ollaan nyt saamassa. Eli yhteensä voimme sanoa, että on viitteitä siitä, että lasten haavoittuvuus on kasvanut, altistuminen väkivallalle on kasvanut. Ja meidän tietomme näitä suoja- ja riskitekijöistä lasten puhelut, raportit osoittavat tähän suuntaan. On myös paljon viitteitä siitä, että mielenterveyteen tulee kielteisiä vaikutuksia pandemian vuoksi. Myös BRISin puhelut osoittavat tämän. Tutkimusten mukaan koulujen sulkemisella ja muilla sulkutoimenpiteillä on kauaskantoisia kielteisiä vaikutuksia lasten terveyteen. Kiitos teille. Suurkiitos sinulle, Marius Jägerskog, tästä alustuksesta. Nythän keskustelemme asiasta myös myöhemmin, joten palaamme näihin asioihin, mutta kiitos tästä. Ja näin ollen annankin puheenvuoron Maj-Britt Giobinille, joka on lääketieteen tohtori ja lasten ja nuorten psykiatrian erikoislääkäri. Ja hän on töissä Prima lasten ja nuorten aikuisten psykiatriassa. Tervetuloa tänne, ole hyvä. No kiitos, kiitos kutsusta. Kiitos, että sain osallistua tähän seminaariin. Mielestäni on hyvin arvokasta ja hyvä asia, että otatte tämän asian esille. Eli mielenterveysongelmat pandemian aikana ovat tärkeitä ja minunkin erikoisalueettani. Olen samaa mieltä kuin edeltävä puhuja Magnus. Olen itse lasten ja nuorten psykiatreina Botkyrkan kunnassa, Prima lasten ja aikuisten psykiatrasta. Ja siinä tosiaan meillä on vastaanottoja Botkyrkassa, Rinkebyssä ja Handenissa. Tuossa on kolme aluetta, jotka ovat syrjäytymisen vaarassa Tukholman alueella. Ja haluan kertoa, että miltä tilanne näyttää meidän alueellamme nyt. Kuten Marnuskin kertoi, niin tilanne oli se, että kun pandemia iski meihin maaliskuussa 2020, oltiin huolissaan viruksesta. Monet perheet eivät uskaltaneet tulla vastaanotolle. Monet lapset olivat huolissaan koronaviruksesta. Sen takia meidän täytyy tiedottaa heitä aika nopeasti. Meidän täytyy lähteä ihan toiseen suuntaan informoimaan ja tiedottamaan. Ja tavattiin siellä parkkipaikalla ulkona. Ja kuten me muutkin, olemme lähteneet muuttamaan toimintaamme ja teemme myös osittain digitaalisesti töitä. Tapaamme potilaita näin digitaalisin keinoin tai puhelimitse otamme yhteyttä sen takia, että me on erittäin tärkeää, että jatkamme näitä tapaamisia lasten ja nuorten kanssa. Monet vastaanotot Tukholmassa, lasten ja nuorten psykiatrian vastaanotot ja kuten myös se muut lääketieteelliset yksiköt päättivät, että ei kiireellistä hoitoa lähdetään sitten suunnittelemaan niin, että se tapahtuisi tulevaisuudessa. Ja nyt meidän mielestämme pitäisi taas tavata mahdollisimman monta, joko livenä tai digitaalisesti, sen takia, että tarve on suuri, niin että hoitovelkaa ei pääse syntymään suuremmassa määrin kuin jo nykyisellään lasten ja nuorten psykiatriassa. Jotenka olemme yrittäneet tavata lapsia ja nuoria. Meillähän on ollut henkilöstöä, joka on myös ollut kotona, mutta silti olemme tarjonneet heille mahdollisuuden tehdä digitaalisesti etätyötä. Jotenka tältä meidän työmme on nyt sitten näyttänyt. Lisäksi meillä on ollut paljon ryhmätoimintaa vastaanotoillamme aikaisemmin, mutta niitä ei voinut järjestää ja digitaalisesti tämä ei ole oikein toiminut. Mutta toisaalta meillä on ollut sellaisia ryhmiä, jotka ovat toimineet oikein hyvin, etenkin tässä pandemian aikaan. Meillähän on tällainen ryhmä, jossa lapset ja nuoret liikkuvat. Nyt
lapset ja nuoret ylipäätään liikkuvat paljon vähemmän. Ja tässä päästiin sitten treenaamaan ryhmässä ulkosalla. Ja tämä on ollut erittäin sellainen asia, josta on pidetty. Ja sitten muuten meidän työstämme voin kertoa, että olemme huomanneet, että lapset ensin olivat huolissaan. Sen jälkeen ehkä viime syksyn alusta alkaen olemme huomanneet, että ollaan enemmän kotona, on vähemmän harrastuksia ja lukiossa lukion oppilaat eivät ole pystyneet käymään koulua. Ja se on johtanut aika laajoihin seuraamuksiin. Lapset meidän alueellamme ovat tilanteessa, jossa ehkä asuvat yksinhuoltaja äidin kanssa, 4-5 lasta ja yksinhuoltaja äiti, kaikki ovat kotona koko päivän, ymmärrätte varmaan miltä se näyttää. Ja koulu on ollut henkireikä monelle, mutta sitäkään mahdollisuutta ei ole ollut nyt pitkään aikaan, jotenka sen takia rasitus, kuormitus on lisääntynyt ja meillähän on myös yhteistyökumppanit, esimerkiksi sosiaalitoimi. Heidänkin piti tehdä töitä digitaalisesti, he eivät voineet järjestää näitä aktiviteetteja, tapaamisia, joita nuoret olisivat tarvinneet. Osa potilaistamme on ollut haasteellisemmassa asemassa, jos heillä on ollut psykiatrisia ongelmia, sekä lapset että nuoret siis ovat osittain sellaisia. Joillekin heistä on ollut haastetta tehdä töitä digitaalisesti. Ensin tuntui ehkä kivalta, että rauhassa sai sitten istua kotonaan, ei ollut mitään häiriötekijöitä, sai istua rauhassa kotona, mutta toisaalta monilla on kuitenkin oma tietokone, mutta sitä ei kaikilla ole. Ja aluksi se on ehkä tuntunut hyvältä, mutta aika nopeasti tilanne on muuttunut. Useat koulut ovat olleet ongelmissa, koska he eivät ole voineet oikein järjestää sellaista digitaalista opetusta, joka myös tarjoaa näille psykiatrian potilaille tarpeellista apua ja tukea, jotta he jaksaisivat tehdä töitä. Tietyissä kouluissa on sitten päätetty aukaista koulun portit niin, että nämä nuoret ja lapset olisivat päässeet taas kouluun. Ja tämä on ollut aivan fantastista, jos lapsilla on ollut psykiatrisia haasteita niin, että he pääsevät paikan päälle tekemään koulutyönsä. Lisäksi haluaisin valaista tätä digitaalista opetusta hiukan. Eräät kollegamme, eli Lotta Borg-Skoglund ja Lisa Torell ovat olleet mukana suuressa kansainvälisessä tutkimuksessa, jossa on ollut yli 20 eri maata. Siinä lähetettiin kyselytutkimuksia lasten vanhemmille ja siinä on kyselty digitaalisesta opetuksesta. Tämä alkoi jo huhtikuussa 2020 ja ensimmäinen tutkimus jatkui ihan viime vuoden syksyyn asti ja sen jälkeen tehtiin seurantatutkimus, mutta siitä me emme ole vielä saaneet mitään dataa. Sen perusteella olemme selkeästi nähneet, että meillä on ollut suuria haasteita, varsinkin neuropsykiatrista haasteista kärsivien suhteen. Ja vanhemmat ovat joutuneet antamaan kaiken tukensa lapsille ja konfliktien määrä on kasvanut kodeissa. Ja osa, mistä ei ole pystynyt kartuttamaan, koska kodeissa ei ole ollut tarpeeksi tietokoneita ja sen takia lapset eivät ole päässeet kouluttautumaan niin kuin piti. Ilmeisesti aikakin on loppumassa tässä pikkuhiljaa, pitääkö paikkansa? No niin, joo, kyllä yritetään pitäytyä ajassa ja tietysti siinä mielessä kyllä, mutta kiitos oikein paljon tästä, MyBrit, kiitos tästä alustuksesta ja sinähän olet mukana myös paneelikeskustelussa tämän jälkeen, jotenka suurkiitos sinulle. Ja
Paneelikeskustelua vetää sitten seuraavaksi Ulrik Hoffmann, joka on Ungdomsbarometerin toimitusjohtaja, ja hän on myös siinä COVID-19-pandemian aikana tehnyt tutkimusta nuorten mielenterveydestä. Ja lisäksi meillä on myös Bente mukana ja Eva Lind, Magnus Jägerskog, Maj-Britt Jakobini ja Nina Sandberg, joka on hyvinvointivaliokunnassa mukana. Mutta ole hyvä, Ulrik Hoffmann, joka siis johtaa nyt tätä paneelia. Paljon kiitoksia ja kiitos kaikista ajatusta herättävistä puheenvuoroista. Tähän mennessä palaamme niihin. Minua pyydettiin lausumaan muutama sana itsestäni ja meidän työstämme. Se oikeastaan alkoi meidän nuorisobarometrityössä. Siis me olemme organisaatio, joka perehtyy lasten ja nuorten oloihin. Ja voin kertoa, miksi me olemme tehneet tutkimuksia koronasta ja tästä ajasta ehkä vähän eri tavalla kuin muut, jotka olette perehtyneet lasten ja nuorten tilanteeseen. Meillähän on oikeastaan ollut nähtävissä tällainen mediakuva, mikä on voinut olla tällainen alentuva, että nuoret juhlivat ja he katsovat vaikkapa, että tällainen etäopetus onkin ihan oman loman pitämisajankohta. Eli me olemme siis tarkastelleet nuorten tilannetta ja olemme halunneet nähdä, että mikä heidän vointinsa on ja miten tilanne on kehittynyt. Koska voimme sanoa, että tietoa ja dataahan saadaan aina vähän jälkijunassa, mutta se mitä me olemme nähneet on, että huolestuttavaa nyt tässä pandemian aikana on ollut yksinäisyys, joka ei välttämättä ole ihan sama kuin mielenterveyden ongelmat, mutta 15-24-vuotiailla on nyt 3-kertainen määrä, jotka kokevat olevansa yksinäisiä aiempaan verrattuna. Kun on puhuttu lähisuhteista, voimme vahvistaa tämän kuvan siitä, että monet ovat viettäneet enemmän aikaa vanhempiensa kanssa ja monella tilanne on ollut ihan hyvä, se on toiminut hyvin, mutta toisilla tämä ei toimi lainkaan. Ystävyyssuhteet, jotka usein ovat varsinainen venttiili lapsille ja nuorille, samoin kuin koulukin voi olla venttiili niille lapsille ja nuorille, joilla on vaikeaa kotona, joten heidän tilanteensa on heikentynyt. Ja sitten mahdollisuus käydä keskustelua muiden kanssa on rajoittunut huomattavasti. Kyllä digikanavilla voi käydä keskustelua ja jutella, mutta se ei korvaa fyysistä tapaamista läheisen ystävän kanssa. Eli tämän halusin vielä mainita ja vielä viimeisenä. Voimme ehkä tässä, niin kuin tuotiin esille jo, usko tulevaisuuteen. Se on jo aiemmin ollut asia, josta nuoret ovat olleet huolissaan. Lapset ja nuoret ei pelkästään Ruotsissa, vaan koko Pohjolassa. Tämä tilanne on heikentynyt pandemian aikana. 40 opiskelijasta on muuttanut tulevaisuuden suunnitelmiaan pandemian seurauksena. Ja tämä mielenterveyden ongelmien kanssa yhdessä voi vaikuttaa vielä monta vuotta tulevaisuuteenkin. Eli tähän palaamme sitten keskustelussamme. Viimeinen asia, jonka haluan ottaa esiin ennen kuin alan jakaa puheenvuoroja teille, paneelikeskustelijoille. Ruotsin valtuuskuntahan on tässä isäntänä tänään. Ja me tulemme esittelemään Ruotsin tilannetta, mutta myös muiden Pohjoismaiden tilannetta. Me laadimme tutkimuksen juuri ennen pandemiaa 15-24-vuotiaita Pohjoismaissa. Katsoimme näistä eroista Pohjoismaiden välillä sitä, että esipuheessakin tämä tuodaan esille. Elinolot, arvot, tulevaisuuden usko. Mitä nuorista voi sanoa Pohjoismaissa on, että on paljon yhtäläisyyksiä verrattuna vaikka muihin maihin. Yhteisiä tekijöitä on enemmän kuin erottavia tekijöitä Pohjoismaiden välillä, ja sen voimme pitää mielessä tässä keskustelun aikana. Ajattelin näin. Voisimme aloittaa keskustelun kaikkien paneelikeskustelun osallistujien kanssa. Voisimme pohdiskella sitä, mitä ajatuksia herättää se,
Emme ole vielä kuulleet Niina Sandbergiltä, joka on Hyvinvointi Pohjolassa -valiokunnan jäsen ja Ruotsin valtiopäivien edustaja. Mitä sinä olet tästä nyt asiasta miettinyt? Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos puheenvuorosta. Haluan sanoa ensinnäkin sen, että pandemia ei ole vielä ohi. On oikein hyvä, että käymme tätä keskustelua, koska nyt on tärkeää, että toteutamme poliittisia toimia. Tiedämme jo melko paljon pandemian seurauksista, mutta emme tiedä vielä kaikkia ja siksi tarvitaan tutkimusta kaikissa Pohjoismaissa. Mehän tiedämme, että pandemia on vahvistanut olemassa olevia eroja ja kuiluja. Henkilöt, jotka ovat jo olleet haavoittuvassa tilanteessa, joutuvat pandemian myötä yhä huonompaan tilanteeseen koko Pohjolassa. Tämä koskee myös lapsia ja nuoria ja myös niitä lapsia ja nuoria, joilla on mielenterveyden ongelmia. Pohjoismaissa on nähtävissä se, että meillä on ollut tavoitteena se, vaikka meillä on vähän eroja, olemme pyrkineet kuitenkin käsittelemään pandemiaa siten, että niin kuin hyvinvointivaliokuntakin on todennut, että meidän täytyy toimia kokonaisvaltaisesti eri yhteiskuntasektorien välillä ja tukea niitä lapsia ja nuoria, joihin pandemia on vaikuttanut sekä koulussa. Se on vaikuttanut myös ystävyyssuhteisiin, vapaa-ajan toimintaan, kaikkeen. Joten vaikutukset ovat huomattavia meidän mielestämme monelle lapselle. Ei ehkä kaikille, monet ovat pärjänneet melko hyvin, mutta täällä tulee olemaan huomattavia vaikutuksia joillekin lapsille ja nuorille. Ja kuten minäkin tässä sanoin, me tarvitsemme poliittisia toimia suhteessa siihen, mitä on tapahtunut. Kun olemme nähneet näitä kielteisiä seurauksia jo nyt, ja meidän pitää välttää sitä, että me teemme vastaavia virheitä nyt jatkossa. Norjassa esimerkiksi on käsitelty opiskelijoita yhtenäisenä ryhmänä. Kaikki yliopistot ovat olleet kokonaan suljettuina jo pitkään, ja seurauksena on se, että meillä on tullut huomattava kasvu opiskelijoiden mielenterveysongelmien ja yksinäisyyden kohdalla, joten nyt toteamme, meillä on 16%, joilla on ollut vakavia psyykkisiä ongelmia, ja pandemia vuonna siellä onkin tullut paljon enemmän näitä raportteja tästä vakavista mielenterveyden ongelmista, eli tämä on oikein paha tilanne. Kiitos. Kiitos sinulle. Ja sitten ottaisimme vielä yhden paneelikeskustelun osallistujan, joka ei ole vielä päässyt käyttämään puheenvuoroa. Eeva Lind, tervetuloa myös sinulle. Kiitos, kiitos, hei. Ja pyytäisin sinuakin käyttämään puheenvuoron, että pohtisit sitä, mitä olet kuullut tähän mennessä. Haluaisin nyt aluksi sanoa, aika monta vuotta olen työskennellyt koulukuraattorina, kun pandemia iski. Minun ajatukseni olivat ennen kaikkea siellä lasten ja nuorten parissa, joita tapasin silloin työssäni, ja monet nuoret kyllä joutuisivat pahaan tilanteeseen, näin minä arvasin, ja näin on ikävä kyllä käynyt. Me tiesimme jo ennen pandemiaa, että niille voi tulla haasteita, jotka ovat jo valmiiksi haavoittuvassa tilanteessa. Me emme vielä tiedä kaikkia pandemian seurauksista, mutta ne, jotka ovat olleet jo valmiiksi haavoittuvassa asemassa, ovat joutuneet yhä pahempaan tilanteeseen. Se on jo mainittu monessa puheenvuorossa. Uskon, että maiden välillä tulee olemaan eroja, riippuen siitä, mitä toimenpiteitä on käynnistetty, ja eri lasten ja nuorten ryhmien välillä tulee olemaan eroja, joten uskon, että tähän täytyy siis kiinnittää huomiota. Meidän täytyy vahvistaa sitä työtä, jota tehdään lapsiin ja nuoriin, heihin suuntautuen. Meidän tulee ajatella kauaskantoisesti. Pandemian vaikutukset tulevat vaikuttamaan monia ihmisiä hyvin pitkään. Voisin lopettaa tähän. Kiitos.
Ajattelin, että voisimme käydä koko kierroksen tässä nyt, kun kaikki paneelikeskustelun osallistujat on esitelty. Voisimme jatkaa sitten parlamentaarikkojen kanssa. Bente Mathisen, sinähän pidit alustavan puheenvuoron siinä. Onko sinulla syntynyt uusia ajatuksia? Kiitos. Kuulen, että useimmat, jossa tässä ovat käyttäneet puheenvuoroa, ovat sanoneet samaa. On niitä lapsia ja nuoria, jotka jo valmiiksi ovat olleet vaikeassa tilanteessa, ovat vaikkapa riskialttiissa perheissä, joilla on ollut muita ongelmia. Tilanne on mennyt paljon pahemmaksi pandemian myötä. Ja he ovat todellakin kärsineet nytten näiden rajoitustenkin seurauksena. Meillä oli tämä yksi sana, yksinäisyys. Kyllä, monet ovat varmastikin kohdanneet tätä yksinäisyyttä ja itse ajattelen, että vaikeaa on se, että kouluissa on yritetty. Siellähän aikuiset yrittävät pitää huolen siitä, että kukaan ei jäisi ulkopuolelle, että vedetään mukaan ja sillä tavalla. Mutta pandemian aikana tapahtunut päinvastainen on luotu tavallaan sellainen järjestelmä, missä tavallaan valitaan vain ne. Koska on se tilanne, että lapsia, joitakin lapsia ei koskaan valita sinne ryhmään mukaan. Kuten sanottu, meilläkin on ollut se järjestelmä Norjassa, että on ollut vaikka tällaista 4 kaverin kaveriporukkaa, mutta joku jää aina sen 4 kaverin kaveriporukan ulkopuolelle. Joten ei minulla ole vastausta tähän, mutta miten voitaisimme löytää tavan, jolla en tiedä, miten oppisimme välittämään toisista enemmän, kun sanotaan, että pitää rajoittaa näitä yhteyksiä, ne joilla on jo vaikeaa olla ihmisten kanssa, kun kukaan ei koskaan muutenkaan halua olla sinun kanssasi. Miten he voisivat löytää näitä kavereita, joiden kanssa olla myös näinä vaikeina aikoina? Tätä minä ehkä olen miettinyt. Kiitoksia. En jatka näistä keskustelun aihioista. Ajattelin tehdä sen myöhemmin. Otamme vielä Magnus Jägerskogin mukaan. Mitä sinä haluat pohdiskella? Kiitoksia. Aivan lyhyesti ajattelen, että voisin mainita yhden asian vielä. Leena Hallengren kuvaili juuri tätä, että on käynnistetty eri toimia ja pyrimme vahvistamaan sekä suhteessa kansalaisyhteiskuntaan että sitten koulujärjestelmään, miten voimme auttaa lapsia. Haluaisin korostaa, miten tärkeää on, että toimimme kauaskantoisesti, kun emme vielä tiedä niitä pandemian vaikutuksia mielenterveyteen. Se tulee nähtäville vuosien mittaan. On tärkeää, että tehdään pitkän aikavälin suunnitelmia, koska monet lapset ja nuoret ovat tavallaan kadonneet ja pudonneet sinne väleikköihin. Eli juuri tämä pitkän aikavälin suunnitelmallisuus, se on oikein tärkeää. Suurkiitos. No niin, voidaan lopetella pikkuhiljaa tähän, mutta Maj-Britt Jakobini saa vielä puheenvuoron. Niin, kiitos. Olen ehdottomasti samaa mieltä, Magnus. Koulu on erittäin tärkeä. Se on erittäin tärkeä alusta. Siinä on kyse monesta muustakin asiasta kuin opetuksesta. Minähän teen tällä saralla töitä. Monet lapset ja nuoret ovat käyneet etäkoulua, eivät saa esimerkiksi koululounasta. Ymmärrätte varmaan, miltä tilanne voi näyttää Tukholman eri osissa. Toinen asia, jonka muistan myös, on hiihtolomalta, kun silloin päätettiin, että hiihtoloman jälkeen lukiot sulkisivat ovensa sen takia, että monet lähtivät matkaan, lähtivät vuoristoon ja silloin haluttiin vähentää tartuntoja, sen takia koulut suljettiin. Ja sehän tuli iskuna kasvoille monelle nuorelle meidän alueellamme, koska he eivät ikinä pääse hiihtolomalla lähtemään mihinkään. Ja heidän oli pakko olla kotona viikon verran, koska koulussa heillä voi olla sosiaalisia yhteyksiä ja kontakteja. He eivät tunne oloaan yksinäiseksi siellä. He pääsevät pois omista elinoloistaan, missä on ehkä hankalat olot. Jotenkin sen takia mietin, että eri perheissä on eri tilanteita eri yhteiskuntaluokissa.
Suurkiitos tästä. Niin ajattelin näin, että voisimme jatkaa keskustelua koulusta näin aluksi, koska senhän olemme nähneet myös omissa tutkimuksissamme, että se vaikuttaa eniten lapsiin ja nuoriin. Emme puhu ainoastaan mielenterveydestä, vaikka sekin on päivän teemana. Eli tässähän on erona lasten ja nuorten arjessa ennen pandemiaa ja sen jälkeen. Eli että koulu vaikuttaa heidän tilanteeseen niin paljon. Eräät koulut ovat olleet sulluntuina, esimerkiksi Norjassa koulut ovat olleet pitkän aikaa suljettuna. Bente, mitä ajattelette siitä, että koulut sulkivat ovensa liittyen juuri mielenterveysongelmiin, Bente? Nyt en kuule sinua, Bente. Niin, tosiaan meillähän on ollut sellainen tilanne, että ensin koulut sulkivat ovensa pitkäksi aikaa ja oli etäopetusta. Ja sitten myös viime aikoina olemme huomanneet, että olemme sulkeneet koulut siinä, missä tartuntaryppäitä on ollut. Eli tietyt kunnalliset tahot sitten katsovat sitä, että miltä tartuntaluvut näyttävät. Mutta lapset ja nuoret sanovat, että, no, että he ovat siis saaneet paljon mielenterveysongelmia, jotka sitten ovat riesanaan kauan. Mutta tosiaan olen lukenut näitä raportteja, että sitten kun olen päästy taas päästiin vauhtiin, niin silloin taas saatiin kurottua umpeen näitä kuiluja, mutta silti niillä, joilla on ollut mielenterveysongelmia jo aikaisemmin, niin olen lukenut raporteista, että ne ovat sitten pahentuneet. Eli se on rasittanut meitä kaikkia. On ollut näitä koulusulkemisia, ei ole ollut oikein mahdollisuutta rakentaa sellaista hyvää verkostoa, missä he voivat keskustella toistensa kanssa. Niina, sinäkin olet käyttänyt tätä raise hand-toimintoa. Hyvä, että muistit sen. Tämähän on mahdollisuus, jos haluaa puheenvuoron. Mutta voi vain heiluttaa kättä, niin voin myös antaa puheenvuoron. Joka tapauksessa. No kiitos, olen samaa mieltä. Olen samaa mieltä kuin Bente. Meillähän on tutkimuksia Norjassa, jotka osoittavat, että useimmat selviävät hyvin, mutta sitten kun on kyse digitaalisesta opetuksesta, niin 1/4 opettajasta uskoo, että ovat pystyneet opettamaan näitä haavoittuvammissa asemassa olevia tarpeeksi hyvin. Eli kontaktit ovat tärkeitä. Tietyt oppilaat olisivat olleet avun tarpeessa ja siinä on haasteita, mutta Norjassa muutoin tutkimukset osoittavat, että useat ovat selvinneet hyvin, mutta nämä haavoittuvassa asemassa olevat lapset ja nuoret, niin jos he ovat joutuneet etäopetukseen, niin heillä on ollut erittäin paljon haasteita. Ja sitten tietysti, että myös kunnallisella tasolla on tarjottu apua, mutta varmasti on ollut suoria eroja myös kunnallisella tasolla erinäisten kuntien välillä. Niin. Ajattelin näin, että jatkaisin tästä myös, kun sanoit Magnus, että koulut ovat yksi asia, jota pitää tarkastella. Näissä tutkimuksissa huomaa, että tietyt lapset ja nuoret ovat olleet haastavassa asemassa jo aikaisemmin ennen pandemiaa, mutta nyt olemme saaneet uuden ryhmän mukaan, jotka selviytyvät ihan nipin napin aikaisemmin. Nyt he eivät enää selviydy. Heillä oli paikka, johon mennä, mutta nyt kun sitä paikkaa, johon mennä, ei enää ole, niin silloin haasteet suurenevat. Niin. Kun puhutaan koulusta ja koulupolitiikasta, niin koululla on tietty tehtävä, eli luoda kaikille yhtäläiset edellytykset niin, että kaikki voisivat oppia koulussa asioita ja saada hyvän alun elämälle niin, että luodaan hyvä koulujärjestelmä. Ja sehän on haasteena tosiaan
myös Ruotsissa nämä muutokset koulussa ovat tapahtuneet ad hoc hyvin nopeasti, ja tietysti pandemia on vaikuttanut tähän, mutta siitä voi oppia. Joka tapauksessa, jos asuu ahtaasti ja monet ovat kotona samaan aikaan, monet istuvat netin äärellä ja sitten on tarvetta ruoalle, niin silloin ehkä taloudellisia edellytyksiä sille kaikissa perheissä ei ole. Eli sen takia mietitään sitä, että koulu sitten huolehtii näistä asioista niin, että ne, jotka ovat haavoittuvassa asemassa, saavat tukea, koska kotona nämä haasteet vain lisääntyvät. Ja sitten on täytyy myös mainita se, että lapset, jotka ovat olleet hankalassa tilanteessa siinä mielessä, että eivät ole oikein ole pystyneet niin sujuvasti oppimaan asioista, niin tietyille heistä on ollut hyvä asia, että saavat istua kotona opiskelemassa, mutta toisaalta koulukin kompensoi monta eri asiaa. Eli kun koulu siirtyy koteihin, niin silloin tulee haasteita. Niin, Eeva, sinäkin nostit kätesi. Niin, periaatteessa Magnus mainitsi nämä asiat, jotka minäkin halusin mainita. Unohdamme usein, miten tärkeä koulu onkaan lapsille ja nuorille. Siellä on omat rutiinit, sinne pääsee tapaamaan muita. Siellä on mahdollisuus keskustella muiden kanssa omista tunteista ja kaikki ovat siellä lähellä. Emme voi muistuttaa tästä kyllin usein. Myös Norjassa näin, että tutkimus oli tehty siitä, että monet ovat saaneet apua koulutöiden kanssa tämän aikajakson aikana. Ja että epätasa-arvoa on paljon ne, joiden tarve on suurin niin, että he tarvitsevat paljon apua. He eivät ole saaneet tätä apua. Ja minä olen sitä mieltä, että on hyvä, että olemme pitäneet kouluja auki mahdollisimman paljon Ruotsissa. Olen saanut paljon yhteydenottoja esimerkiksi vanhemmilta tai lapsilta ja nuorilta digitaalisesti tai puhelimitse. Ja he ovat sanoneet, että on niin hienoa, että he ovat päässeet kouluun ja niin hienoa, että jos koulu pysyy mahdollisimman paljon auki. Ja tässä näkee, että jos asuu ahtaasti isossa perheessä, jos siellä esiintyy esimerkiksi väkivaltaa, niin silloin on erittäin hankala keskittyä koulutyöhön ja omaan hyvinvointiin, jos on sellaisessa tilanteessa. Ja pandemian aikaan ei ole sitten ehkä päässyt kouluun ja nämä ongelmat ovat sitten kasvaneet, joten sitä täytyy seurata myös pitkäjänteisesti, niin kuin tässä on aikaisemmin sanottu. Kiitos. Maj-Britt ja sitten Bente. Juuri tämä subkliininen ryhmä, jonka mainitsit, eli he, jotka ovat olleet ihan siinä rajalla, ovat tärkeä ryhmä mainita, koska ei ole pelkästään niin, että koulussa voi saada tukea opettajilta ja kavereilta, vaan myös tämä rakenne, jonka koulu antaa, eli noustaan sängystä, usein jopa pyöräillään tai kävellään, tavataan kavereita, vähän hengataan yhdessä. Tämä puoli on todella tärkeä esimerkiksi koskien masennusta, ahdistusta, keskittymiskykyä, eli että noustaan aamulla, liikutaan päivällä, nukutaan öisin. Tämä menetetään monen kohdalla. Monet opettajat tuovat esiin sitä, että kun opiskelijat tai koululaiset laittavat videon päälle, niin siellä näkyy makuuhuoneen katto. Eli he käyttävät suuren osan ajastaan siellä sängyssä juuri koko digiopetuksen aikana, eli ei liikuta. Ja tämä jo on riski terveydelle lasten ja nuorten osalta. Ja näin on ollut jo vuosikymmenten ajan, että lapset ja nuoret eivät liiku tarpeeksi ja tämä on pahentanut tilannetta, vain fyysinen aktiivisuus, uni, nämä ovat tekijöitä, jotka eivät ole niin säännöllisiä. Ne ovat siis heikentyneet pandemian seurauksena ja juuri nämä rajatapaukset niin voivat sitten joutua sinne ongelmien puolella. Kiitos Bente, mutta vielä sanoisin tässä
Olemme iloisia siitä, että koulut ovat olleet auki, ainakin Ruotsissa, mutta se ongelman kuva, mitä on nähty siitä, että koulut on ollut suljettuina kokonaan, se on tietenkin yksi asia, mitä voimme tässä miettiä, mutta on monia muitakin tekijöitä. Bente, ole hyvä. Juuri se, mitä Maibrit tässä sanoi, kun mainitsit, että henkilöt, jotka ovat siinä rajalla, millaista on ollut heille, sitä on vaikea sanoa ennen kuin asia on tutkittu. Ja Pohjoismaiden neuvostokin on sitä juuri miettinyt, että me tarvitsemme kunnon selvitystä siitä, mitkä koronavaikutukset ovat näihin lapsiin ja nuoriin, joilla on jo niin paljon vaikeuksia ja voivat olla siinä rajalla. Meillä on paljon yhtäläisyyksiä, mutta sitten kun on ollut näitä eroja, niin pitäisi nähdä niin kuin esimerkiksi nämä toimenpiteet, että Ruotsissa lapset ja nuoret ovat olleet enemmän koulussa suhteessa sitten mielenterveyden ongelmiin vaikkapa. Tiedän, että Norjassa on ainakin tullut esiin se, että lapset ja nuoret ovat viettäneet enemmän aikaa vanhempiensa kanssa. Vanhemmilla on ollut vaikkapa kotitoimisto. Mehän emme tiedä, mikä tämäkään on sitten vaikutuksena, joten tätä on vähän vaikea sanoa tällä hetkellä. Ensi kerralla, kun tulee kriisi, tarvitaan sitten parempia toimia, jos tiedämme, miten nämä eri asiat vaikuttavat. Kiitos. Voisimme jatkaa oikeastaan Norjan näkökulmasta. Meillä on ollut tämä Sjös-raportti. On monia mielenkiintoisia päätelmiä siinä, tai ratkaisuehdotuksia voisimme sanoa, mutta yksi asia, joka tässä tuodaan esiin, on se tiiviimpi yhteys vapaaehtoisuuden ja sitten järjestelmän välillä, kun meillä on täällä molempia edustettuina, viranomaiset ja sitten järjestöt. Magnus, saatteko te sen tuen valtiolta, mitä tarvitsette? Totta kai on niin, että yhteiskunnassa on kolme sektoria, julkinen, elinkeinoelämä ja sitten kansalaisyhteiskunta, eli kolmas sektori, jos näin sanotaan. Ja tässä tilanteessa suuri osa kansalaisyhteiskunnasta on tehnyt hyvin paljon ja kyllähän kaikki muutkin ovat toimineet, mutta joskus voi olla niin, että yhteiskunnassa kansalaistoiminta, kyllä sekin maksaa resursseja. Ja välillä ehkä uskon, että tähän ei täysin havahduta, että jätetään tavallaan kolmannelle sektorille tehtäviä ilman, että turvataan, että siihen on riittävät resurssit. Kyllä nyt on tullut resursseja ja minä sanoisin, että näitä resursseja tarvitsemme pitkälläkin aikavälillä, koska tarpeet ovat niin valtavia. Ehkä sellainenkin yhteistyökysymys. Näitäkin asioita on jo käsitelty Ruotsissa. On ollut vähän haasteita esimerkiksi, miten viranomaiset saavat yhteistyön toimimaan vapaaehtoisjärjestöjen kanssa, mutta viime vuosina mielestäni on ollut enemmän vuoropuhelua. Ja tätä tulisi jatkaa mielestäni, mutta tarvitsemme ehkä enemmän tällaista muodollista yhteistyötä virallisten toimijoiden, julkisten toimijoiden ja sitten kansalaisyhteiskunnan toimijoiden välillä. Ja uskon, että tämä tulee olemaan todella tärkeä kysymys poliittisesti jatkossa. Tämä on tärkeä kysymys. Haluaisiko joku sitten sieltä kansanedustajista ottamaan tähän kantaa? Eli julkinen taho sitten verrattuna kolmanteen sektoriin. Niina, halusitko sinä jatkaa tästä? En ole lukenut kaikkia näitä Peder Sjösin raportin päätelmiä, johon tässä viitattiin, mutta omasta näkökulmastani toimin Norjan suurkäräjien koulutusvaliokunnan jäsenenä, niin kyllä jo ennen pandemia meillä oli suuria ongelmia siinä, että on eriarvoisuutta oppimisessa, joten pandemian seurauksena meidän täytyy saada paljon parempi tietopohja
Mitä nämä tekijät ovat, jotka aiheuttavat nämä erot lasten ja nuorten mielenterveydessä? Meidän pitäisi toimia kokonaisvaltaisemmin myös ehkäistäksemme ja hoitaaksemme niitä ongelmia, joita on. Eli tämä tulee olemaan varmastikin yhteiskunnallinen kysymys, jota tulemme käsittelemään, mutta tarvitsemme enemmän tietopohjaa mielestäni. Mutta pandemia on ehkä asettanut tavallaan tällaisen suurennuslasin juuri tuohon kysymykseen. Ajattelin, että meillä on vielä muutama minuutti tässä. No niin, katsotaanpa nyt mihin päädymme, mutta omassa alkupuheenvuorossani, halusitko sinä vielä Bentte sanoa tästä aiheesta jotakin? Olen samaa mieltä siitä, mitä Niina tässä sanoi, ja alussahan juuri mainittiin tämä tulevaisuususko. Se on tärkeä tekijä lasten ja nuorten mielenterveyden näkökulmasta, että heillä on jotakin, mitä odottaa elämässä, jos ei ole sellaista. Jos kaikki vain tuntuu hyvin, kielteiseltä on pandemia, sitten on ympäristöasiat. Nuoret ottavat nyt niin monia asioita taakakseen, että olisi tärkeää, että jollain tavalla autettaisiin lapsia ja nuoria pitämään yllä sitä toivoa tulevaisuudesta, koska se vaikuttaa mielenterveyteen. Se oli itse asiassa juuri se asia, johon minäkin ajattelin palaavani. Mainitsin sellaisen luvun, että 40 nuoresta on muuttanut tulevaisuuden suunnitelmia koronaseurauksena, mutta se tietenkin on sitten kysymys, että millä tavalla, mutta olemme puhuneet koulusta, että koulutilanne on muuttunut, mutta kesätyöt, mahdollisuus saada töitä, kun on koulutus saatu, mahdollisuus päästä sinne opintoihin, mihin oli halunnut, ainakin Ruotsissa. Nyt korkeasteen koulutuksiin haetaan 20-30% enemmän, kun ei ole enää niitä nuorten työpaikkoja, kun ne ovat kadonneet kokonaan. Joten nuorten usko tulevaisuuteen on ollut ongelma jo aiemmin ja se on tullut yhä ajankohtaisemmaksi. Mitä uskot? Mitä tälle asialle voitaisiin tehdä? Onko olemassa jotakin pohjoismaista ratkaisua? Kuka haluaa tähän tarttua? Tämä on valtava kysymys. Magnus, sinä aloitit, käytit tätä raise hand-toimintoa. Kyllä voisin sanoa, että nuorten huoli tulevaisuudestahan on aivan aiheellinen. Ilmastokysymystä ei ratkaista siten, että puhutaan nuorten kanssa, vaan täytyy toteuttaa ihan todellisia toimia niin, että ilmastokriisiä ei synny. Ja kun sitten ajatellaan työmarkkinoita, niin meillä on ollut sellainen tilanne, että työmarkkinat ovat muuttuneet Ruotsissa. Nuoret eivät enää pääse työmarkkinoille. Suuri osa nuorista, jotka valmistuvat, eivät pääsekään töihin, joten heillä tulee aivan huono asetelma, kun ajatellaan, että vaikkapa lukioikäisten tulevaisuususko, jo monen vuoden ajan tämä usko tulevaisuuteen on heikentynyt. Mitä poliitikot voivat tehdä on se, että tehdään ihan todellisia muutoksia, esimerkiksi turvallisuus, ilmastokysymykset, asumiskysymykset, nämä ovat valtavia asioita. Nämä ovat suuria yhteiskunnallisia kysymyksiä, jotka huolestuttavat nuoria. Ja kyllähän nämä ovat ihan perusteltuja huolia. Niina, halusitko sinä jatkaa tästä? Mielestäni Magnus Jägerskog on ihan oikeassa siinä, että lapset ja nuoret, heillä tulee olla sellainen ihan todellinen odotus siitä, että he voivat saada opintopaikan, he voivat saada töitä. Nyt pandemian aikana on ollut todella vaikeaa nuorten päästä työmarkkinoille. On ollut todella vaikeaa saada siellä jalansijaa. Tämä on yksi asia, tämä materiaalinen puoli, mutta kyllä täytyy pitää huoli myös siitä, että lapset ja nuoret kokevat, että heillä on myös todellista vaikutusvaltaa asioihin. Heille tärkeisiin asioihin, vaikkapa ilmastokysymyksiin. Joten Pohjoismaiden neuvosto esimerkiksi on tehnyt sen, että me olemme käynnistäneet tai pohjoismaisessa yhteistyössä on käynnistetty nuorten hanke,
ilmastotyössä. Ja nyt tarkastellaan sitten koronan vaikutuksia. Nämä ovat sellaisia asioita, joilla voidaan sitten ihan parantaa nuorten todellisia vaikutusmahdollisuuksia. Tämähän on todella suuri kysymys. Eeva, ole hyvä. Totta kaihan me tiedämme, että kaikki poliittiset päätökset vaikuttavat meihin kaikkiin aivan konkreettisesti. Ja kyllä nämä vaikuttavat myös lapsiin ja nuoriin. Meidän täytyy tehdä järkeviä päätöksiä, jotta lapsilla ja nuorilla, ihmisillä yleensä voi olla usko tulevaisuuteen. Kuten tässä sanottiin, niin tarvitaan suuria panostuksia jatkossa. Ajattelisin itse, että mitäs minun pitikään sanoa, nyt ihan kadotin ajatuksen, mutta on todella tärkeää, että muistamme sen. Ja voisin vielä kommentoida julkisen sektorin ja kolmannen sektorin yhteistyötä. Kukaan ei selviä ilman toista, eli tarvitsemme näitä molempia. Eli meidän tulee vahvistaa sekä tätä valtion hyvinvointijärjestelmää, joka meillä on, mutta myös vahvistaa kolmatta sektoria. Nämä kaksi eivät selviä ilman toisiaan. Ja kun puhutaan Pohjolasta, niin uskon, että meillä on suuri hyöty toisistamme, kun voimme todellakin verrata maitamme ja voimme jakaa tietoa siitä, mitä olemme oppineet, miltä tilanne on näyttänyt, mutta poliittisesti myös päästä siihen, että mitkä ovat niitä hyviä päätöksiä, miten voimme parantaa Pohjoismaita. Siinä me voimme tukea toisiamme. Eli olen aiemmin ollut Pohjolan ystävä, niin kyllä tulee yhä enemmän Pohjolan ystäväksi, kun pääsee mukaan Pohjoismaiden neuvostoon, kun näemme, mitä hyötyä meillä on toisistamme. Saamme jutella, oppia toisiltamme. Kiitos tästä. Ja vielä kommentti. Niin vielä haluaisin lisätä, että kun puhutaan tästä, niin on tärkeää, että osa lapsista ja nuorista kärsivät tästä nyt, koska hyvinvointivaltio ovat hylänneet heidät. Sen takia on tärkeää nyt tässä tulevaisuudessa varmistaa, että se, joka on mennyt pieleen, niin sitä kompensoidaan huolehtimalla lapsista ja nuorista ja varmistamalla heidän tilanteensa. Ja niin kuin sanoitkin, että meidän täytyy varmistaa, ettei sosiaalista epätasa-arvoa olisi ja niin edelleen. Mutta muutoin on tässä esitetty hyviä esityksiä ja ehdotuksia. No kiitos. Tässä pikkuhiljaa lopetellaan. Ajattelin vielä esittää kysymyksen Maibritille, mutta näyttää siltä, että hän ei ole tässä enää mukana. Mutta pikkuhiljaa lopetellaan, kuten tässä aluksikin teimme. Eli ihan lyhyesti jokainen saisi kommentoida omasta puolestaan. Ja taas tulen takaisin tämän päivän teemaan. Eli onko mitään toimia tehty pohjoismaisella tasolla tai kansainvälisesti tai kansallisesti, josta voisi hyötyä. Voidaan aloittaa sinusta, Bente. Niin, minä ajattelen, kuten Eeva Lindkin sanoi, olen samaa mieltä kyllä tässä valiokunnassa. Olemme samaa mieltä, että opimme toisistamme ja hyödynnämme näitä kokemuksia. Ja meidän täytyy tehdä töitä sen eteen, että saadaan lisätietoa siitä, että mitä tehtiin hyvin ja mistä emme suoriutuneet niin hyvin, niin että tiedämme sen ja sitten täytyy tehdä toimia, jotta voimme kohdata haasteet paremmalla tavalla. Ja varmistamme näin, että lapset ja nuoret, jotka ovat nyt vielä haasteellisemmassa asemassa nyt ja vielä haavoittavammassa asemassa nyt, että he saisivat paremman elämän ja saisivat apua. Näin tämän halusin sanoa lopuksi. No kiitos paljon. Sitten Magnus, ole hyvä. No kiitos. Ensinnäkin kiitos tästä hyvästä keskustelusta. Erittäin tärkeä mielessäni. Ja sitten nämä tukikeskustelut, ne ovat erittäin tärkeitä. Tässä meillä on selkeä tarve. Meidän täytyy mobilisoida eri tahoja tähän työhön. Ja sitten tärkeää se, että teemme pitkäjänteisesti töitä. Että en mä sano, että no niin, pandemia pikkuhiljaa ehkä loppuu, mutta silti meidän täytyy jatkaa. Ja meidän täytyy auttaa ja löytää ne lapset, jotka eivät ole voineet hyötyä koulunkäynnistä
mahdollisimman hyvällä tavalla tämän pandemian aikana. Kiitos. Kiitos tästä. Niina vielä. Niina Sandberg. No niin, lopuksi näin voisi ajatella kokonaiskuvaa. Ja tärkeää on vahvistaa osaamista näistä siitä, että mikä on tämän kehityksen taustalla. Eli että mielenterveysongelmien osuus on kasvamassa. Meillä on enemmän lapsia ja nuoria, jotka ovat nyt haavoittavassa asemassa kriisin myötä. Ja lisäksi on tärkeää, niin kuin tässä ehdotetaan Pohjoismaiden neuvostossa, että tehdään tarkempi tutkimus pandemian hoidosta ja saadaan lisää tietoa pandemian seurauksista ja otamme oppia siitä ja opimme toisistamme. Ja sitten lopuksi vielä olisi pitänyt informoida toisia paremmin ennen kriisiä. Senkin olemme oppineet. Toivottavasti voimme tehdä seuraavan kerran parempaa yhteistyötä, mutta tietysti lapsia ja nuoriakin pitää informoida ja tiedottaa. Eli että vahvistetaan siis yhteistyötä ja osaamista, se on tärkeintä. No niin, kiitos Eva Lind. No kiitos. Minä uskoisin, että niin kuin olemmekin tässä sanoneet, niin pandemia nämä haasteet ovat valaisseet näitä epäkohtia, ja joista olimme tietoisia aikaisemmin. Ja tietysti myös niitä kohtia, joista emme ole tietoisia. Sen takia meidän täytyisi vahvistaa jo olemassa olevaa hyvinvointimallia, ja meidän täytyy myös vahvistaa koulua. Se on erittäin tärkeää, ei ainoastaan sitä osaamista, jonka olemme menettäneet siitä, emme tiedä vielä kaikkea, mutta joka tapauksessa eritoten meidän täytyy varmistaa, että kaikki saavat tukea, niin kuin tässä sanottiinkin, että siitä tulee rutiini, että lapset käyvät koulua ja luomme niitä oikeita edellytyksiä sille. Niin kuin Niinakin tässä sanoi, niin opimme tästä enemmän. Eli meidän täytyy vahvistaa yhteistoimintaa Pohjoismaiden välillä ja tietysti myös julkishallinnon ja siviiliyhteiskunnan välillä, jotta voimme tehdä yhteistyötä ja kohdata nämä lapset ja nuoret, jotka ovat vaarassa syrjäytyä ja ennaltaehkäistä fyysisiä ongelmia, myös mielenterveysongelmia. Kiitos. Tähän täytyy keskittyä. No niin, Maj-Britt, olit tuossa aikaisemmin hetken poissa. Pyysin kaikkia kommentoimaan näin lopuksi omia ajatuksia. Sinä ja Magnus olette tehneet eritoten ongelma lasten ja nuorten kanssa töitä, niin sinä voit vai ehkä kommentoida tätä. Niin, Lena Hallegren otti tämän esille. Yksi vuosi 15-vuotiaan elämässä on erittäin pitkä aika näin suhteellisesti katsoen. Sitä ei pidä unohtaa, koska se on se on tärkeää tämän henkilön kehitykselle, ja sen takia toivoisin, että keskittyisimme kahteen asiaan. Ensinnäkin kouluun, niin kuin olemmekin tässä sanoneet, ja sitten toiseksi niihin nuoriin, jotka ovat haasteellisessa asemassa. Miten voimme tukea heitä, miten voisimme tarkastella näitä hyviä esimerkkejä eri maista, miten voisimme oppia toisistamme, mikä on toiminut hyvin. Ja sitten tämä toinen osio vielä, eli että nuoret nopeasti pääsisivät työelämään kiinni. Se on erittäin tärkeää. Puhutaan uskosta tulevaisuuteen, eli että heillä on konkreettisesti joku työ, joku työllisyystoimenpide, johon he pääsevät käsiksi, niin että varmistamme, että nuoret pääsevät työn syrjään kiinni, kun he ovat sitten valmistuneet koulusta tai kun olevat kesälomalla. No, suurkiitokset tästä, ja näillä sanoilla ehkä lopettelemme tämän. Suurkiitos, tämä on ollut minulle suuri kunnia. Kiitos, että sain johtaa tätä keskustelua, ja sitten annan puheenvuoron Gunilla Carlsonille. No, suurkiitos tästä. Kiitos Ulrik Hoffnolle, joka on johtanut tätä paneelikeskustelua. Kiitos teille kaikille, jotka olette mukana paneelissa. Tärkeitä näkökohtia on otettu esille. Hyvin mielenkiintoista on ollut. Nyt jos jollain on vielä jotain kysyttävää, te, jotka olette tässä kuunnelleet keskustelua tänään, niin
Teillä on nyt mahdollisuus nostaa kätenne, niin Race, hän toiminnolla, niin saatte esittää kysymyksiä panelisteille. Ei oikein näytä siltä. Ilmeisesti, jos ei löytä sitä Raise Hand-toimintoa, niin saa myös heiluttaa kättään siellä, laittaa kameran päälle tai sitten vain hihkaista, että haluaa puheenvuoron, niin sekin onnistuu. No ei, ei näytä siltä, jotenka suur kiitos kaikille teille, jotka olitte mukana paneelissa. Ja nyt haluaisinkin sitten antaa puheenvuoron kollegalleni Pohjoismaiden neuvoston Ruotsin valtuuskunnalle Arman Temorille. No, kiitos tästä. Olen Arman Teunuri. Olen Pohjoismaiden neuvoston Ruotsin valtuuskunnassa mukana. Kiitos näistä mielenkiintoisista keskusteluista tänään. Haluamme tukea lasten psyykkistä ja fyysistä hyvinvointia. Se on tärkeää heidän hyvinvoinnilleen. Ja tietysti meidän täytyy hyödyntää osaamista, nyt kun puhutaan koulusta. Ja tietysti pandemiakin on jättänyt jälkeensä. Voisimme myös todeta, että osaaminen ja positiiviset odotukset, sosiaaliset yhteydet ovat turvana ja ennaltaehkäisemässä mielenterveysongelmia. Ja sen takia meidän täytyy priorisoida näitä toimia, eli siviiliyhteiskunta ja terveydenhoito täytyy saada tähän mukaan, tietysti myös vanhemmat ja koulu. Tässä ei ole mitään oikotietä onneen, mutta kaikille täytyy antaa parhaimmat mahdollisuudet ja edellytykset elää hyvää elämää. Tässä on tarve nopeille tukitoimille ja lapset ja nuoret, heidän ei pitäisi jouduttua odottamaan liian kauan näitä. Ja tietysti lapsilta tuntuu siltä, että kesäloma kestää ikuisuuden, joten sen takia meidän täytyy tehdä konstruktiivisesti, rakentavasti yhteistyötä. Haluaisin myös kiittää valtuuskunnan puolesta kaikkia teitä, jotka olette osallistuneet näihin keskusteluihin tänään ja pitäneet alustuksia. Kiitos näkökohdistanne teidän osaamisestanne. Haluan kiittää teidän näkökantanne ovat tärkeitä myös jatkossa. Kiitos teille kaikille myös, jotka olette olleet mukana kuuntelemassa, ja haluan toivoa teille kaikille mukavaa illanjatkoa. Kiitos.